Kalajoki Roadtrip, Jekku Elmerin 4V-synttärivlogi, poikien synttärireissu, kesälomavideo. Tervetuloa kesälomavlogiin. Elikkä nyt me lähdetään roadtripille Kalajoelle ja me ollaan nyt kaikki pakattu mukaan autoon. Ja meillä on taas autossa ongelma, vaikka me ollaan tässä monella sadalla taas huollettu tässä ihan pari viikkoa sitten ja joku rikko meidän noi lisävalot, nekin jouduttiin huoltaa, mutta se sitten joutui maksaa ne, mutta elikkä monen tunnin ajomatka edessä. Ja mä Jedi tykkään nukkua ihan reippaasti tuolla, mutta Jekku vähän niinku tönöttää sit koko matkan taas. Ja näin, mutta sitten tänään luultavasti me nukutaan autossa. Mä sain tosi monta liikenneympyräkuvaa mun liikenneympyräkuvakokoelmaan. Suomessa on tosi paljon erilaisia liikenneympyröitä. Noniin, eli me pysähdyttiin täällä Jyväskylässä ja mä siis otin Happy Meal aterian ekaa kertaa johonkin 12 vuoteen. Mä en supportaa Fifaa sit ollenkaan, mutta kun tässä on Squishmallowseja, niin mä sain tämmösen Happy Meal Squishmallows-lelun. Mä en tiedä yhtään minkälainen tää on, selkeästi tosi pieni. Mut mun oli pakko. Mitä ihmettä. Okei. Tää ei oo niin laadukas kuin mä olisin ehkä toivonut. Mutta tää on tämmönen söpö ja pieni. Iso limu. Ja tässä on Happy Meal. Kello on nyt 1:17 ja me ollaan oltu 8 tuntia nyt autossa ja täällä Jekku Elmeri ei nuku vieläkään. Hän on muutaman kerran mennyt makoilemaan, mutta ei hän ei nuku. Ja sitten nyt hän vaan istuu tuolla. Sitten Jedi Elmeri nukkuu täällä. Hän on herännyt vähän liikkumaan ulkona ja syömään iltapalan ja juomaan ja nukkumaan sit takaisin. Mut sitten täällä tämä toinen poika vaan istuskelee. Aamuyöllä sit pysähyttiin nukkua muutamaksi tunniksi tällaiselle levähdyspaikalle ja sit syötiin aamupala ihan rauhassa siinä ja sit jatkettiin matkaa. Later. Okei, eli me ollaan lähes uimaan, eli mulla on siis muutama uusi uikkari. Mulla on siis tällainen, tää on aivan aika räikeä, tiedän. Mutta kun tässä oli niin söpö tällainen rusetti, tää on niinku ihan uikkari, mulla ei ollut monen vuoden siis uikkari. Sitten tässä on niinku tällainen, ja sit mulla on alaosaa, uimasortsia, nää on ihan kivat itse asiassa. Hei, alas siitä! Sitten yläosaa, tää kuuluu tähän mustaan alaosaan, tää on niinku tällainen vähän niinku bikini-setti. Sitten tää on yksi mun ihan lemppareista, tässä on siis tämmönen skeleton luranko, tommonen surffari ja sitten tällaiset palmu-alaosat. Ja sit tietysti, koska toi on meri ja äkkisyvää, niin mulla on kelluntaliivit, ne eroaa pelastusliiveistä sillä, että sun pitää olla ihan uimataitoinen ja kaikkea, ja ne ei flippaa sua selälleen, että kelluntaliivit, ja ne on hienommat sitä paitsi mun mielestä, koska ne pelastusliivit on oranssit. Sitten on action-kameraa, sitten on koirien action-kameravaljaat, ja nämä siis sopii kuulemma SK:sta L-kokoon, että tässä on tällaiset säädettävät, ja meillä on niinku M-koko, eli tää on tosi hyvä, eli mä vaan irrotan tän osan tästä, laitan sen joko tähän selkään tai sitten tähän rintaan, niin
Se on sillä sit kuvattu. Näissä koirien valjaissa sanottiin keep away from water. Mä en kuunnellut ja mun action-kamera jäi siihen kiinni. Ja väkisin kun sen ottaa siitä sit irti, niin se jimontti, eli se kiinnitysosa meni rikki, joten älkää viekö jotain, missä sanotaan, että älä vie veteen, niin älä vie sitä veteen. Sitten pojat menee kans uimaan, on majakkaa ja kylpytakki. Ja sitten on tästä aurinkolasit Jedille. Ja siis tietysti on koirillekin pelastusliivit. Tää viritelmä näyttää nyt vähän höpsöltä, koska nämä pelastusliivit on täällä alla, koska niitä ei voi laittaa tohon päälle. Niin mutta hyvin noin mahtuu, koska noit saa säädettyä ihan helposti tosta. Sitten mulla ja äitillä on yhdet mätsäävät uikkaritkin, niin oli aika hauska. Enää jediäimeli ei hae leluja vedestä, mutta rakastaa silti uimista. Mutta hänen lemppari oli just tää majakkalelu ennen, niin meidän oli pakko ostaa Jekko Elmerille samanlainen, kun se jediäimeli vanha meni rikki.
Tää oli eka päivä, kun me tultiin mökille ja me mentiin siitä suoraan sit uimaan, niin Jedi oli vähän enemmän niin kuin rantarapuna, että hänkin kävi vähän vedessä, mutta hän ei sillai uinut vielä. 3 hours later. Okei, eli mä olin menossa huuhtoon näitä astioita, koska täällä ei ole juoksevaa vettä tietenkään, koska nämä mökit on aika kalliita, niin tää oli yksi edullisimmista. Että on puoli tuntia noita hiekkasärkiltä, mutta tää on muuten ihan sika hyvä, mutta tosiaan on ulkohuussi. Ja sitten ei juoksevaa vettä. Ja okei, no suihku on ihan kamala, koska se on siis vesiletku saunalla ja se on jääkylmää. Ja nimenomaan jääkylmää se on kylmempää kuin toi meri, koska toi meri on tosi pitkään matalaa. Niin se on auringon lämmittänyt sitä aika paljon. Niin mut toi on oikeasti tosi kylmä, se varmaan. Kun 14 asteaskin voi ihan hyvin vielä olla, musta tuntuu, että se on jotain 9 astetta. Mutta nyt näin sitten siis mä en tiedä oliko toi viitatiainen vai mikä toi oli, koska hömötiainen se ei ollut, se oli liian tumma mun mielestä. Mut siis mahdollisesti ehkä viitatiainen. Mä en ihan tiedä mikä se oli, mutta se oli tommonen pieni talitintin kokoinen. Siis silloin pesä tossa linnunpöntössä. Siis mä yhtäkkiä vaan näin, siis mä olisin, että se tulee vieläkin lähemmäs. Ja näin, mulla on vaan tosi huono kamera tässä mun puhelimessa. Eli no, tätä nyt sitten huuhtomaan tosta. Elikkä tää avataan niinku tästä hanasta näin. Noin, ja sit vaan tälleen huuhdotaan reippaasti. Noin. Ja sit äkkiä kiinni. Ja tästä voi pestä sit kädet sillä lailla, että laittaa ton päälle, ottaa tosta saippua ja sit pesee kädet siinä. Täällä on vaan ihan sika älyttömästi hyttysiä. Et niinku ihan koko ajan pois siitä. Ihan sika paljon hyttysiä. Ne koko ajan pistää. Ja joo. Ja sitten ja punkkeja. Just kun mä kerkesin siis niitä hyttysiä manaamaan, niin sit löytyi punkki lattialta. Mut joo, toivottavasti ei tuu niitä punkkeja sit ollenkaan. Ne on kyllä vähän sit next level. Siis tänne meni just karrimauste ja siis mä aina unohan kuin hyvä tuoksu tästä lähtee. Siis oikeasti siis mun äiti sanoi, että sä haluisit varmaan hajuvedenkin karrista. Mä oon että joo, oi vitsi. Nyt sinne meni joku. Ei chiliä taas. Löydettiin tätä koululaissämpylää, jotka Jedi-ämmelikin löysi, repi lattialle. Sitten seuraavan päivän lähdettiin taas liikkeelle, mentiin kaupunkiin vähän kattelee paikkoja ja löydettiin semmonen savusiikakoju ja ostettiin 2 savusiikaa, joita pojatkin sai maistaa. Nähtiin ekoa kertaa ikinä churro-koju, niin meidän oli pakko mennä ottaa sieltä semmonen churro-ateria.
Siis tää video näyttää, että me oltais jossain laskuvarjo hyppäämässä, mutta tässä mulla jäi just se action kamera jumiin, niihin valjaisiin, niin tuli pikkuinen ongelmatilanne. Nämä Kalajoen hiekkasärkät oli mun mielestä tosi erinäköiset, mitä mä muistin, mutta mä olin kuitenkin 6-vuotias, että kaikki oli varmaan vähän erinäköistä, kun me oltiin täällä äitin ja mummin kanssa silloin. Mutta joo, tää oli ihan tosi hieno. Tosin musta tuntuu, että mä tykkäsin kuitenkin enemmän siitä mökin omasta rannasta, koska se oli paljon aurinkoisempi. Täällä oli vähän ehkä enemmän tuulinen ja kylmä ilma koko ajan. Täällä oli joku 15 astetta ja aurinko pilvessä. Jedi-Emeli kun ei näe, niin tuli koko ajan meri vastaan, kun hän yritti pysyä tässä hiekka-alueella, mutta joka puolella on tätä vettä, niin se oli aika hassun näköistä, kun koko ajan törmätään veteen uudestaan. Mennä vahingossa. Sitten täällä oli tällainen tosi iso aallonmurtaja ja sitten veteraanien muistoksi tämmönen patsasjuttu tollasesta miinasta. Joo, me ollaan menossa Köysiradalle. Se on siis Suomen tai Euroopan korkein tommonen extreme torni. Se on 32,5 metriä korkea ja se Köysiradan pituus on yli 300 metriä. Ja se on tuolla noin. Joo, tuolta korkeimmasta kohdasta pitäisi nyt sit astua alas. Ja nyt vähän jännittää. Mut katsotaan miten se menee. Okei, elikkä me siis käytiin siellä Vaijerin liuku Köysiradalla ja se oli 32,5 metriä korkea ja jotain yli 300 metriä pitkä. Ja siis kun me käveltiin niitä rappusia, niin niitä oli ihan sika monta ensinnäkin. Ja sitten mä aloin koko ajan stressaa entistä enemmän, että ei miten me astutaan sieltä niin kuin ulos. Ja sitten kun siellä oli jotkut työntekijät oli vähän semmosia ehkä nihkeitä, mutta sitten tää onneksi me saatiin semmonen tosi kiva, mukava, vastuullinen, ymmärtävä ihminen, joka tuli sit sinne lähettää meidät matkaan, niin me sit oltiin siellä varmaan oikeesti joku 15 minsaa tyyliin pelkästään siellä tornin päällä. Ja sitten päästiin sit siitä, sit siellä oli niitä Kalajoen tuulimyllyjä siellä kaukana, niin mä vaan katon niitä, että mä en kato ollenkaan niitä mun jalkoja siinä, enkä sitä siitä alhaalta. niin uskallettiin sit mennä, sit se laski sillä että 3, 2, 1, ja sit mä menin sillä niinku ihan just ykkösen jälkeen, ja sit mä niinku olin sillä, että äiti, tuu nyt äkkiä. Ja sit äiti tulee niinku 2 sekuntia viiveä, mut sit tuli kuitenkin, ja eikö sulla korkean paikan kammo? No joo. Ihan kauhean korkean paikan kammo. Niin mut me päästiin sinne, se alku oli niinku epämukava ja kaikista pahin, mut siinä puolessa välissä niin oli oikeesti tosi mukavaa, se niinku tuntui ihan mukavalta roikkuu vaan, niin tuntui, että niinku leiju, ja sitten paitsi sitten kun mä pyörähdin ympäri ja kauheasti kiihtyi se vauhti ja mä vaan menin sun ohi. Joo, sä menit siellä ja mä en edes nähnyt sua ollenkaan. Mä vaan niin kun pidin niistä valjaista näin kiinni ihan täysiä, koska mä pelkäsin, että kun saa pitää niin kädet näin, mutta ei saa laittaa tonne. Mä oon sillä että jos mä en pidä tästä, mä oon tuolla ylhäällä. Ja sit mä vaan ihan täysiä tällä puristan ja katsoin siinä yhdessä mä menin niin näin, mutta sit mä kuitenkin pysyin tällä ja mä pystyin katselemaan merelle ja tonne ja mä sit onpas täällä mukavaa. Ja sit siellä oli jotkut pari tyyppiä, jotka katsotaan, että hei tuolla menee joku. Ja sitten sit se oli aika hauska, jos yleensä mä oon se tyyppi, joka katsoo siellä, että hei tuolla menee joku.
Vai ne kattoko sä kiljuit? Ei kai. Ja sitten niin sit sä menit mun ohi sinne. Ja sit kun siinä lopussa oli sellainen niin korkea se taso, niin kun mä pelkäsin, että sä niin joudut niin tömähtää johonkin niin jalat edellä tyyliin, niin siinä olikin sit semmonen niin korkea tasoinen ja näin. Sit piti mennä sen tykin kuulee pää alas ja sit jalat vähän ylös. Ja sit kun mä aloin kuulee sen vaijerin entistä kovempaa, sillä oli kauhea meteli, sit kuului se vaijeri, sit kaikki tuuli ja kaikki, niin sit mä vaan että okei, nyt mennään tälleen. Ja sit mä laitoin silmät kiinni vasta siinä vaiheessa, koska niinku mä en niinku, tiedät sä, siinä vaiheessa kun se on niinku menossa. Ja sit mä vaan tunsin, kun fiuu, se lentää tälleen. Ja sit me oltiin jo siellä. Se oli tosi kivaa. Niin oli. Mut en mä kyllä heti uudestaan tekis. En varmaan edes ensi vuonna tekis uudestaan. Ehkä. Tälleen kerran niinku pitkiin One ihan in kiva. a lifetime. Once in a lifetime. Yes. Joo. Se on. Kyllä se 10 on. Kymppi oli. Kyllä. Ja sit mulla oli poikien paita, Jedi-Elmeri ja Jekku-Elmeri. Jekku-Elmerin päät ei vaan näkynyt, mulla oli action-kamerasta valjaat ja Jedin pää näkyy ehkä tuoppen. Mut joo. Se oli pelottavaa, mutta me selvittiin. Joo. Ja me tehtiin. Ei perännyt. Ja sitten pitää muistaa, turvallisuus pitää mielessä tuollaisen pelottavankin asian jälkeen, koska me oltiin siinä ylittämässä tietä, me mennään suojatielle, me kävelään tonne suojatielle, koska joo. Mut nyt me mennään hakemaan limppariin ja vähän matkamuistoa, mennään katsomaan toivottavasti olisi lumisadepallo, mutta mä oon aika varma, että ei oo, mutta ainakin magneettia. Me käytiin joka päivä aina rannoilla, että me käytiin tässä mökin rannalla ja sitten me käytiin siellä hiekkasärkkien rannoilla, niin taas mentiin rannalle. Tää oli siis aivan ihana tää ranta. Täällä oli siis näitä lintuja tosi paljon. Siis siinä oli ihan 20 metrin päässä kurkia, joutsenia, kyhmyjoutsenia, laulujoutsenia. Ja kyhmyjoutsen on sitä paitsi harvinaisempi, vaikka musta tuntuu, että mä näen koko ajan vaan kyhmyjoutsenia. Siis tän kuopan mä unohdin täyttää. Nää pitäisi aina muistaa täyttää sit, jos sä kaivat itse tai jos koirat kaivaa. Mut siellä hiekkasärkillä mä täytin jokaisen kuopan. Mikä siellä? Lilu! Okei, elikkä täältä pitää siis, kun ei oo hanaa ollenkaan, niin pitää käyttää tällaisesta tankkerista. Kaataa siis vettä. Noin, vettä sinne. Sit otetaan tätä nappulaa. Sit on Caesarin märkäruokaa. Noin, sit vähän sekoitetaan se sinne. Nyt saa olla paljon vettä, koska normaalisti ei oo näin paljon vettä. Hyvää ruokahalua, syömään vaan. Ole hyvä. Ole hyvä, hyvää ruokahalua. Olkaa hyvä. Kirjauduttiin ulos mökiltä, oli tosi hieno mökki, kiitos vuokranantajalle. Ja oltiin koko päivä vielä Kalajoella juhlimassa Jekku-Elmerin 4-vuotissynttäreitä. Siis alunperinhän mä halusin mennä Jukuparkkiin, koska siellä olisi saanut kuvata niin kuin vesiliukumäessä videota, mutta sitten mä menin lukemaan niitä arvosteluja ja se oli vähän semmonen 50-50, saatko hyvän päivän vai saatko huonon päivän. Että osa niistä arvosteluista oli aivan kammuksuttavia, niin jos me oltais oltu pidemmän aikaa tuolla, niin me oltais voitu mennäkin, mutta nyt me ei sit viitetty riskeeraa. Mutta mä otin sit jotain kuvia ja katoin, että ei siellä ole just silloin ketään, mutta sain jotain kuvia näistä niin kuin tälleen. Pojat sai grilliltä puoliksi lasten hampurilaisen, koska Jekun syntymäpäivä, koska ei voitu tehdä kakkua nyt täällä matkan varrella, niin saivat sitten hampparia. Kuten voi jo arvata, mentiin taas uimaan. Tää oli meidän vikapäivä nyt täällä hiekkasärkillä, niin oli tosi kiva, että Jedi ja Emelikin halusi oikeasti mennä kunnolla uimaan.
Käy kattoo Jedi-Emelin 10V-synttärivlogi, jos et ole vielä käynyt. Pojat sai nyt samanlaiset tällaiset ihan vähän eri sävyiset pehmot autoon. Jekko, ollaanko me metsässä? Joo, kiva olla metsässä. Me pysähyttiin nyt huoltoasemalle hakea ruokaa. Siinä mainostettiin Suomen parasta lehtipihviä, mutta koska kello on niinku 10, niin sen valmistus lopetettiin 8, niin mä sain nyt sit kanakorin. Mutta sekin on varmasti ihan hyvä, mutta koska mä en saanut sellaisia matkamuistoja, mitä mä olin niinku etsinyt, jonkun pienen magneetin, mutta joo. Ja mä olisin halunnut semmoisen tosi hienon lumisadepallon, vaikka semmoisen, missä on jotain hiekkasärkistä, mutta ei semmosia tietenkään ollut varmaan, koska niiden valmistus maksaisi enemmän kuin niiden tuotto tai jotain, mutta sitten mun äiti osti mulle tällaisen Rainbow Dash-pallon. Mä näin jollain kirppiksellä näitä jo varmaan pari viikkoa sitten, mutta tää oli ihan sikakallis kuulemma, mutta mä sain tällaisen nyt, koska mun lempparityyppi on Rainbow Dash My Little Ponysta, ja My Little Pony on ihan sikakin ohjelma, joten mä sain sitten tämmösen, tää pitäis kai niinku pomppii maasta niinku. Nukuttiin taas autossa ja sit aamupalalla mä halusin lettuja, joten me tehtiin lettuja, vaikka siinä kesti 3 tuntia yhteensä aamupalan aloituksesta siihen, että me oltiin tiskattu ja kaikkea. Mutta meillä on tämmönen trangia, niin se on tosi hyvä. Mä teen jossain vaiheessa vaikka trangia opetusvideon, niin sitten voi katsoa miten sitä käytetään. Sitten täällä oli tosi paljon lintuja, tossa oli haarapääskyjä ja sit kaikkia muitakin lintuja. Käytiin Crazylandissa Nivalassa, se on tämmönen nähtävyys tai pieni teemapuisto. Mä teen tästä erillisenkin YouTube-videon sitten, jossa mä kerron siitä vähän tarkemmin. Mut siis tää oli aivan ihana, tässä on muutamia kuvia sieltä. Tää oli siis aivan tosi hieno paikka. Jatkettiin matkaa Pyhäjärvelle, siellä on tällainen vaskikello nähtävyys, siellä on myöskin sisätiloissa kahvila, mutta se on kiinni sitten tietysti yöaikaan, niin me oltiin tietysti yöaikaan täällä, mutta siis näitä kelloja saa soittaa siis yön ympäri ja niin kuin koko päivän 24H, niin se oli tosi kiva juttu. Nämä on niin kuin, ainakin suurin osa näistä oli vanhoista kirkoista, ihan oikeita kirkon kelloja. Ja joo, tää oli tosi hieno paikka. Ja siis nämä kellot on tosi painavia, ne painaa niinku 100,000 kiloihin. Pojat sai odotella autossa sen aikaa, kun me kun näitä kelloja soiteltiin. Sinne tuli muitakin ihmisiä, näistä kuului ihan sikakova ääni. Ja kaikki soitti niitä, niin siellä oli tosi paljon meteliä. Mutta tosi kiva, että näitä saa soittaa ympäri vuorokauden.
Toi koko juttu heiluu. Toi kuulosti jo kirkolta. Hei! Siinä on hämä. Joo. Hei, mitä? Okei! Eli toi on tullut... Älä... Mä katson, että onko se nyt pysähdyksissä vai ei. Ai se pysähdyksissä. Mitä hittoa mä säikähdän? Joko tässä on joku hyvin paha vika, tai sit tää on tullut tiedäkö punaisella. Nyt sä katsoo, miksi sä kuuluu. Ai jaa. Pelottavaa. Kyllä se tulee hitaat näköisesti. Juna tulee. Se on tavarajuna. Nyt saa mennä. Mä pelaan aika paljon Heydaytä, niin mä sit ostin tämmöset sukat. Mentiin Saimaalle katsomaan Kummakiveä. Se on Veiksel-jääkauden aikainen siirtolohkare. Kyseinen jääkausi oli noin 20 000 vuotta sitten. Kivi on sattumoisin pysähtynyt toisen silokallioisen kiven päälle, jonka kosketuspinta-ala kiveen on vain noin 0,5 neliömetriä, eli pituudessa noin 71 senttimetriä. Kummakiven ympäristö on nykypäivänä paljon erilaisempi kuin ennen. Nyt on metsää, ennen oli jääjärvi, joka oli jopa 60 metriä syvä. Jediem, eli mikä tää on? Solmit sä itse sisko hihnasta siihen? Me käytiin tuolla Kummakivellä ja se oli tosi hieno, se oli aivan tosi iso ja kuvissa se näyttää paljon pienemmältä, mutta se oli oikeastaan aika massiivinen ja se oli tosi hieno nähtävyys ja mutta siellä oli tosi paljon se oli tosi kuuma ja siellä oli ihan varmasti ihan sikana punkkeja, että me yritettiin pysähtyä uittaa koiria semmoiseen yhteen lampeen, mutta siis se jäi siihen tarkistuskierrokselle, kun me mentiin katsomaan ja äitin jalkaan tuli punkki ja se puri ja sitten me huudottiin säkkiä pois ja me oltiin sen, joo, me ei todellakaan mennä tonne. Nyt me käydään vaan tuossa pulahtamassa Huuhan rannassa. Joo. Niin siinä luki, että se on autolla helposti lähestyttävissä, toivottavasti, koska me ajettiin äsken väärään suuntaan, koska se on 1,5 kilsaa pitkä hiekkaranta ja sitä sanotaan Saimaan rivieraksi Googlen mukaan, joten toivottavasti on ihan hieno paikka.